Saanko meillä vielä otettu herpinkahvi, onko sitä vielä ihan liian kuuma? Ah, tuli melkein pelkästään rasvaa. Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Koodersin Miikka. Ja tällä kertaa meidän täällä olisi tarkoitus pohtia ajatuksia hinnoittelusta. Hei, pönttöpää, hinnoittelet väärin. Ja vaihtoehtoisena nimenä hinnoittelu, mitä se on, kannattaako sitä tehdä? Mukanani niin täällä tästä aiheesta kanssani on puhumassa meidän sinut kaikkiin kauppoihin kanssamme suostutteleva Maiju. Moikka moi. Eli on Koodersin Maiju. Ja tota, kivasti semmoisella niin aiheella, mikä itseä paljon koskettaa. Kivaa tästä aiheesta jutella. Ja tämä todella niin tämä aihe lähti ihan yleisestä keskustelusta, eli siitäkin, kun Majollakin on yrittäjätaustaa, mm. yrittäjänä toimii vieläkin, tekee yrittäjyysjuttuja, ja yrittäjät monesti tekee asioita, ja sitten ne pyytää niistä maksun, jonka kautta niitä on pitänyt hinnoitella se. Mm. Joten tämmöisen mutkan kautta siis tullaan siihen, että hinnoittelu on, etenkin jos niin teet oikeastaan mitään, oot yrittäjä, järjestään hinnoittelet, jos oot myyjä, Hetkinen, hinnoitteleeko myyjät? Eikö myyjillekään anneta hinnat valmiiksi? Joo, ehkä. Myyjät tietää hintoja, joten mm. myyjätkin on hintajutuissa kiinni ja myyjät osaa monesti tietysti myös sanoa vertailun kautta, että onko joku hinta järkevä ja muuten näin. Mutta mistä tämä aihe lähti, niin nyt tulee sitten niin Koodersin kesäteatterien esitys, että meillä on tämmöinen niin uudelleen esitys meidän keskustelusta parin päivän takaa, mm. mitä ollaan nyt tässä monta kuukautta opeteltu. Eli se meni niin kuin kutakuinkin näin tosi yhtä muista, miten se alkoi, mutta kutakuinkin näin, että hei, että nytten olisi, häät pitäisi nyt Maju päästä kuvaamaan, että tuota, mitenkäs tuossa siinä on se tunnin seremonia ja tunti heitellä riisiä pihalla, niin mm. eikö se ole kahden tunnin valokuva? Kahden tunnin settihän se on, niin. Ja se helposti justiin, tämä on tämä minun tarina, että... että tota... Niin yrittäjänä toimijassa, niin on ollut kyllä se into tekemiseen, mutta sitten ehkä se ajattelu, että mi, mikä on kannattavaa. Ja milloinkaan, että tota, ajatellaan, että just tuo tilataan tuo kahden tunnin kuvaussetti, niin sitten sitä helposti ajatellaan, että no ei mulla mene kuin se kaksi tuntia siihen, että, että lyön tuo hinta niin kuin sen mukaan mm. sitten tota asiakkaalle. Ja, ja sitten kovalla innolla teenkin sen kuvauksen. ja... ja tota, sitten kuitenkin huomaan kuvausten jälkeen, no ei ainakin ennen kuvauksia, lähetänpä siitä, hmm. niin tavallaan se, että se vaikka lauantai päivä kello 14 alkaa, niin se kuitenkin tavallaan se aamu se ei alassa niin kuin, ihan niin kuin normaali vapaa lauantai, lauantai aamu, että sen kuitenkin sinä itsekin vähän laittautuu ja katsoo kaikkea latailee akkuja ja tyhjentää muistikorttia ja laittaa kaikkia kamoja kasaan ja etsii vaatteita ja ja, ja sitten siirtyminen sinne paikalle ja ku, itse kuvaus. Ja tota, sitten kuitenkin sen jälkeen, että miten se ei, ollut, se ei loppunut se työ kuitenkaan siihen kahteen tuntiin. Mm. Eli sitten kun pääsen kotiin ja sitten olisikin sille, että, ah, lauantai-illan viettoon tai, tai muutenkin kun tälleen vähän osittaisena tehnyt, että se on saattanut olla mennyt vähän päällekkäin niin kuin kotona vapaa-aika ja työaika, niin sitten huomaakin silleen, että, että hupsista piti ollakin tätä perhe-aikaa kotona, niin sitten sitä istukin koneen ääressä monta tuntia vielä tekemässä niitä kuvia. Eli monesti ehkä sekin on just, että, että, että ei no jopa itse muista tiedostaa sitä, mutta saatikaan asiakkaat ehkä niin kuin tietääkään sitä, että miten paljon sitä aikaa menee siihen kaikkeen muuhun. Mm. Ja nimenomaan just nuo oheisjutut on niin semmoisia, että etenkin kun mietitään hinnoittelua, ja etenkin aloittavana yrittäjänä, että itsekin sen, tietysti sanotaan nyt näinpä, että mä itsekin tein sen alussa oikein, mutta tai vääristä syistä, Eli kun se hinnoittelu oli se, että eli Kodersin alkuperäinen tuntihinta taisi olla 37 euroa tunti hmm. vielä seitsemän vuotta sitten, <laughs> niin sitten oli nimenomaan se, että kun se oli hirmu selkeä, kun se oli niin kuin minun täysin koulun ohella oleva toiminimi, se oli hmm. hirmu selkeä, että, niin siis, että vaikka minun tarvihtis fillarilla liikahtaa jonnekin ruutukaava-alueella tai muuten niinku alueella, niin se oli niinku etenkin opiskelijalle. Se oli niin kuin ihan ok, että vaikka mulla olisi että mä en niinku mistään matkoista tai mistään, mä en silloin edes niinku pelottanut, se pointti vaan oli, että jos oot Joensuussa, niin siitä, ja se oli mulle vielä niin, että ei edes matkoine, vaan siitä kun mä tulin ovelle lähti vasta myöskin kello pyörimään, mm. että tässä vaihteessahan se asiakas vasta sen hyödyn saapi, että tässä vaihteessa niin. vasta lähtee laskutus. Juurikin. Siinä oli virhe yksi, mutta mm. sitten myös se, että kun mä niin kun menin minne tahansa, että se oli sitten niinku periaatteessa, mä itse vaan otin siinä sen lisää osuman periaatteessa siitä, että olinko se sitten Niinivaaralla vai oliko se mun naapuri, jolle mm. sitten oli. Ja kun niitä tilauksia tuli sitten niin laidasta laitaan, että ne oli todella, siis olen kirjaimellisesti ollut vanhain kodissa mummolle asentamassa digiboksia, niin kuin ensimmäisissä keikoissa, että on niitä käyty laittamassa. Sitten kerran oli, että nettiliittymä vaihtui Mokkulasta, että tuli vanhain kotiin joku juttu, oliko sitten varmaan joku taloyhtiön nettisaatu, ja sitten saivat hienommat netit, se piti tulla laittamaan paikalle ja... Ja sitten tulikin siinä, että olin niinku tehnyt yleensä, että oli no niin asiakastöihin mennä, niin päivän lopussa menen tuonne. Ja sitten siellä tulikin kysymys, että hei, että miten kun sen netin laittanut, niin osaat siellä näitä Ikea-huonekaluja kasata. Ja Otsi. sitten se oli vaan, että no, että sen toki sanoi, että, niin että tunti laskulla, että se 37 euroa siitä pyörähtää, noin tunti jos mennee. Että mm. niin se oli, että ei kun vaan ruppe, minä ruppen kahvit keittämään ja alas kassailemaan. Ja sitten saattoi niinku tulla näin ja se on ehkä esimerkki siitä, että kun mun ei aidosti tarvinnut miettiä mitään muuta kuin, että koulun ohella mulla ei ollut silloin mm. vielä edes toimitiloja, ja miettii, että kolme ekan kuukauden aikana tuli toimitilat, joten se oli tosi alussa. Mm. Se oli vaan se, että, että hei, mulla on tämmöinen juttu, millä me voin sekä auttaa ihmisiä, niin kuin mielellään vielä maksaa siitä. Ja se todella oli, että no, mulla vaan jääpi nytten League of Legendsia muutamat matsit pelaamatta, mutta vastineeksi mulle tulee vaikka... 70 euroa siitä, että mm -hmm. mä tässä on näitä kasailun. Että tämä on että jes. Kyllä. Mutta sitten sillä hetkellä, kun tulee vaikka toimitilat, toimitilla ehkä tulee, niinku, että no niin, nyt sinne pitää olla oma netti, sinne mm -hmm. tulee sähköjä ja muita. Niin sitten kun nämä on jo semmoisia taustakuluja, mitkä pitäisi hinnoittelussa sitten huomioida. Niinpä. Joo. Niin. Ja ihan siis aivan sama kokemus just tuosta, että tavallaan no itsekin kun olen tehnyt niinku, esimerkiksi lastenhoidon ohella, että on ollut kotona ja sitten hmm. siitä aina jonkun ajan siihen, että on käynyt tekemässä. Se on vaan niin ihana, että välillä pääsee tekemään noita ja sitä on ollut niin innoissaan ja, ja kivaa tehdä ja se, että niin kuin alussa tavallaan osaaminenkin siinä, että sitten on saanut niin tuommoisilla pienillä keikoilla niin kuin tavallaan sitä osaamista hmm. kartoitettua, niin se on ollut pelkästään niin kuin hyvä asia, että sitten on ollut niin kuin, ja, ja tota se hinta varmaan sen mukainen, mutta sitten nyt on niin kuin, Varmaan viime olisi pitänyt vaan ruveta miettimään sitä, että alkaa olla niin, että se, että se ei enää kannakaan vaan se pelkkä oma into, että nyt, no. nyt niin kuin se työtä alkaa olla sen verran, että sitten on jo, jo pakko niin kuin miettiä sitä, että mitä enää kannattaa tehdä ja, ja milloinka taas olla siellä kotona ihan vain verheen kesken, eikä mm. siinä tietokoneen ääressä. Et sitten huomaa, että nyt se ajan priorisointi on mennyt vähän uudella no, Toi on muuten ehkä se taikajuttu, koska nimenomaan kun sitä alussa tekee sillä niin innonvoimalla, mm. ja sitten se on osittain, niin kuin, että se innonvoima tulee niin kuin ehkä enemmän jopa siitä, että jes, mulle on töitä, mm. ja niin kuin, että nyt mä niin teen tämän työn niin, kuin niin hyvin kuin minä nyt voin. Mm. Mut sitten siinä on se ongelma, että etenkin No niin kuin periaatteessa, niin kuin koodersinkin alku, että kun se menee nimenomaan niin, että se on kuitenkin pitkittynyttä, että se on näin, että pitää tehdä ihan pirusti töitä, että saa vähän niin kuin sen perusrahan, mm. niin se niin herkästi jää päälle se ajatus, että pitää aina tehdä näin kaikkien kanssa, ja sitten vielä pahimmillaan se, että kaikkien pitää sanoa kyllä, mm. niin sehän on tosi niin kuin nimenomaan sitten kuluttava, että sitten kun nimenomaan nytkin niin kuin mennään siinä tilanteessa, että mitä tässä nyt vaikka kuvaillaan tätä nytten niin syksyllä, tätä jaksoa, ja sitten niin kuin, että syksyllä jo niin kuin pitää miettiä, että meillä on periaatteessa loppuvuosi puukattu mm. niin asiakastöiden puolesta. Kyllä. Ja niin kuin, sitten se, että aidosti kun niitä sitten ilponkaan, ruvettiin ihan iskemään justissa kalenteria aikatauluttamaan, että osataan tarjouksiin kertoa, että tämän verran on jonoa, että voidaan aloittaa sitten seuraavaa. Niin sitten se, kun sen joutui niin kuin, huomaamaan, että tonne, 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 ja sitten vaan niin itse, se oli vain että tyynesti, mä niinku sanoin sen viikkomäärän laskin, ja sitten sanoin niin kuin, ääneen, että toi viikkomäärä. Ja mm -hmm. sitten Ilva sanoi, että no sitten se tarkoittaa, että seuraavaksi niin myön tammikuuta. Joka mm -hmm. sitten oli silleen, että Tä? ja sitten alkoi katsoa kalenteri, että niin kyllä, kun me lisätään tähän päivään tuo minun laskemani <laughs> määrä viikkoja, niin tämä vuosi ei riitä. <laughs> niin, kyllä. <laughs> että se niin kuin on sitten vaatii, niin kuin, se on tyhmät ja vaatii jotenkin tämmöisiä niin konkreettiset, konkreettisia, että joku sen niin sanoo silleen ääneen, että mm -hmm. näin on, että nyt aidosti vaan, että tämä pitää huomioida, että ei voi vaan tehdä niin kuin silloin joskus kuusi vuotta sitten, että, vaan, että, joo, että jos tulee tilaus, niin se alkaa kuule heti ja se on huomenna valmis ja mm, että että sitten on pakko nimenomaan jo aikatauluttaa ja sit on enemmän ihmisiäkin nykyään ja on hieno podcast-studio. Ja, mm. ja, ja mullakin just se, että on niin kuin, paljon tykännyt käydä tekemässä kauempaakin, niin kuin, äh, siis parin tunnin ajomatkan päässä, päässä niin kuin töitä, että niin kuin, tavallaan niitä tehokkaita päiviä sitten muualla, mutta jotenkin, että niitäkin on jo ruvennut, pitän ruveta miettiä, että missä vaiheessa se on enää kannattavaa, että, että niin kuin minne asti lähtee ja mihin, mitään niin kuin muuta, että valti, jos se on se yksi työpäivä siellä, niin se vaatii kuitenkin ne siirtymiset niin kuin muina päivinä, jos mä mm -hmm. minä en tee niin kuin sitten aamu viiestä yö 12, että se on niin kuin tavallaan taas, että joutuu niin kuin, vaikka miten, että se on vaikea jotenkin, koska sitä on edelleenkin tavallaan niin innokas ja haluaa ja just se, että et aina kun pyydetään, niin tekee mieli vastata se kyllä. Hmm. Mutta sitten, että, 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 että pitää ehkä niin kuin oppia vaan se, että, että erottamaan se, että milloinkaan on vapaata ja milloin työtä ja mikä se kannattaa. Joo, ja se on, niin kun, se on vaikeeta, koska minulla, no etenkin yrittäjänä sen tunnistaa, mutta sitten minä en tiedä, että No miten sitten niinku tämmöinen, koska sä oot nyt siitä poikkeuksellisessa tilassa verrattuna sohvalla oleviin, mm. että sieltä on pelkästään yrittäjä, mm. niin sitten niin niin, että tuntuuko se kuitenkin sitten niin kuin kun käy vähän niin kuin, no onko, nyt pitää sä käristä sanoa, että vaan töissä, mm. niin onko siitä niin kuin helpompi päästä niinku irti silleen kun vapaa-aika lopsahtaa vai että onko siinä jotain semmoisia vaikka, että nämä työtehtävät ei olekaan ihan perseestä ja sitten nautin näistä niin paljon, että näitä vähän niin kuin meinaa lipsahtaa jopa tekemään. Tai niin kuin... Siis kyllä huomaan sen, että minun on niin kuin vaikea, tai että, että helposti veisi nämäkin palkkahommat vähän niin kuin kotihommiksi tai sitten, että jos päivä vennyy, hmm. niin sitten ei aina muista, että niin no minähän tässä jäin, niin kuin, että, että minä, merkkaan sinne tunnit kuitenkin sinne, hmm. että, että, tota, että huomaa tavallaan se yrittäjä ajatuksen siinä, että, että sitten, hmm. ja on minä niin kuin, että just, että voi, voi minulle soittaa, että jos minä olen vaikka vapaa päivälläkin tai muuta, niin ei se haittaa, jos minä hoidan vähän työasioita ja kurkkaan sähköpostia ja muuta. Mm. Että, että, että tavallaan si, no minusta se on ehkä positiivinenkin asia, että se on tavallaan se innostus siihen ja se, se kiinnostus tekemiseen, niin se ei aina, aina sano sitä, että milloinkaan. Että se ei ole niin työtä työtä, että se ei tuntuisi työltä ja olisi jotenkin niin negatiivissävytteistä työtä, vaan se on niin kuin kivaa tekemistä. Ja sitten se ehkä, että se onhan siinä hyvät puolensa, että se lipuu niin kuin siihen, Tavallaan että se on häilyvää niin se vapaan ja työn raja, mm. koska että, että esimerkiksi valokuvauskin, niin se on ollut tavallaan minun harrastus ennen ja sitten siitä on kuitenkin tekemisen myötä, niin pikkuhiljaa, ja toki, toki koulunkin myötä, mutta että se vaihtui sitten niin kuin työksi, mm. mutta tota, että onhan siinä hirveästi hyvää, että ei, ei, niin kuin, en ajatella sitä, että tarvitsisi olla niin kuin semmoinen työ, että just sillä, sillä kellon lyömällä, kun se loppuu, niin sitten loppuu kiinnostuskin ja ei niin kuin, että mm. Että taas vitsi, kun pitää vään, täytyy huomenna taas töihin. Niin. Hmm. Ja se on tietysti semmoinen niin yleinen, niin kuin, sen voi ehkä yleisesti antaa ihmisille myös tässä nyt vinkkinä, eli mä nyt en tiedä, että miten tämä nyt hinnoittelujaksossa sattuu tulemaan ihmisiä, jotka vaikka etsii töitä myös samalla, että jaksaako kukaan sitten kuunnella, jos ei yrittäjä ole tai muuten tämmöistä aihetta, hmm. mutta ehkä meidän keskustelu on niin kiinnostavaa, että sitä seuraa. <laughs> niin lähinnä sekin niin kuin tiedoksi, että innostuneisuus on siitä hieno juttu, että se tarttuu. Mm. Siihen niin kuin, se on vaan ihmisissä, kun muistaisin nämä termit, oliko ne nyt peili, peilisolut vai peilineuronit? Öö, Pe peilisolut kuulostaa niin, Olisipa taraa täällä auttamassa psykoterapeutin kanssa, näistä siis ennen juteltu. Niin no justiinsa se, että kun siellä ihmisellä on ihan biologisella tasolla asioita, että ne saavat niin kuin No just tämä la laumaeläimenä oleminen on vähän semmoista, että ihminen niin saa voimaa monesti kuitenkin jollain tapaa muista. Vaikka olisi introvertti, niin just se, että jos ei näet ihmisen, joka. No onko se nyt se kuuluisin esimerkki, joka ei kai ole edes totta viimeisimmän tiedon mukaan, että just että haukotus, kun tarttuu, niin se mm. niin vaatii sen, että siihen ihmiseen pitää olla jonkunlainen henkinen sidos, että se haukotus tarttuu helpommin. Eli että jos sä katsot ihmistä, joka haukottelee, ja sinä rakastat häntä, niin sinä haukottelet melkein järjestään perässä. Niin kuin siinä on joku tämmöinen. Mutta just kuitenkin, että kaikki tämmöinen, kaikki tarttuu. Niin, kyllä. Kaikki innostuneisuus, kaikki tämmöinen. Niin sitten sekin, että jos niinku pelkästään työpaikalle pystyt tuomaan niinku semmoista innostuneisuutta, niin se tarttuu kaikkiin muihin. Mm. Ja sitten myös se niinku välittyy myös siitä, että jos työpaikalla saa yhtään kaitsettua tämmöistä, tai niin kuin, ei kaitsettua, vaan nimenomaan niin kuin kasvatettua ja ylläpidettyä tämmöistä innostunutta ilmapiiriä, niin sitten kun on ihmisetkin myös palaverissa asiakkaan kanssa, niin se innostuneisuus niin kuin tarttuu myös ne asiakkaaseen, että siinä mm -hmm. on se aito innostustila. Kyllä. Ja tällä oli siis se aasin silta, että kun kirjaimellisesti hinnoittelussa myös sillä, että siihen niin saat se asiakkaan innostumaan, niin siellä voit silläkin laskuttaa lisää, mm -hmm. jos nyt oikein niin kuin kärjistetään tälleen niin kuin julmasti sanottuna koska tästä oli niin hyvin tota, yhdessä podcastissa sanottu vielä, kun muistaisin kuka sen sanoo, mutta se oli niin hyvin niin kuin sanotettu, että siellä hyvin pärjäät niin firmana kuin freelancerina, jos siellä joko, ne no oli kolme asiaa, eli jos sinun jälki on hyvää, jos sinä asiat ajoissa, tai jos sinun kanssa on mukava toimii, niin jos mm. kaksi näistä täyttyy, niin ihmiset yleensä tekee sunkaan asioita. Jos mm. sä saat kolme niistä täyttymään, niin se on niin kuin silloin, nimenomaan mennään vähän niin kuin siellä kärkikastissa, että silloin siellä olet niin, niin hyvää, että sunkaan on mukava toimii, mm. ja nyt me en edes muista niitä, sun on mukava toimii, oliko nyt sitten hinta on kohdalla ja mm. sitten se, että siinä on nimenomaan se. Ja niin kuin se innostuneisuus tuo siihen se oman osuutensa, koska se innostuneisuudella voi tehdä sen, että siusta tykättään enemmän, koska mm -hmm. monesti kun se innostuneisuus tarttuu, niin vaikka ihminen on innostunut aiheesta, mistä toinen ei ymmärrä, niin se silti voi se innostuneisuus tarttua, se tunne tilaa tarttuu. Kyllä. Ja mikäpä sen parempaa, niin kuin myös, kun sehän tuo myös sitten sulle ihmisenä elämässä onnellisuutta myös, jos sä oot aidosti innostunut, niin miksi sä et halua sun työltä sitä, että sä oot innostunut? Niinpä. Ja kyllä sen niin kuin, just mietin tuossa itsekin, että jos niinku valitse jotakin, ää, olipa se mikä tahansa palvelu, jos menen kampaajalle tai menen pt valihtemaan tai muuta, että, mm -hmm. että, että niin kuin, miten hän suhtautuu siihen omaan työhönsä, onko hän innostunut? Että, niin kuin, Taas niin jos valita siitä, että no, tämä olisi edullisempi hinta ja tässä hinta on enemmän, mutta tämä tekijä on niin, kun niin paneutunut ja innostunut siitä työstään, niin totta kai niin enemmän, enemmän haluaa ottaa sen, kuka on sitä tekee niin intohimolla ja innolla. Mm. Ja taas, niin kun, taas sitten mielellään maksaakin siitä enemmän. Mm. Ja se on semmoinen, ja se joskus tapahtuu tietysti myös alitajuisesti, että tokihan niitä on sitten, mihinkä tietynlaiset huijauksetkin vaikka perustuu, että jotain asiaa vaan niin väitetään tarpeeksi pokalla ja auktoriteetilla, niin sitten joku jossain uskoo sen ja päästää sinut sisään poliisien salaiseen päämajaan jonnekin. Mm. Että niin kuin, mitä nyt just se on näitä, sitä voi tavallaan käyttää myös väärin, mm. mutta sitten sitähän monet etenkin, yrittäjyydessä käyttää, mikä nyt ehkä sinällään ehkä enemmän liittyy, liittyy palveluntarjoamiseen kuin hinnoitteluun, mutta just sitä, että ollaan vähän niin kuin, että tarjottaa jotain juttua ennen kuin se osataan tehdä sitä, ja sitten vähän kuin, niin, opetellaan tehessä, mm -mm. niin tämäkin on semmoinen niin ihan jännä efekti sinällään siihen liittyen, koska itse mietin, tein ja teen vieläkin suoraan aikalailla niin, että se näkyy hinnassa, että jos joku asia on, niin se Aika lailla joko se sanotaan suoraan, tai sitten sitä ei sanota niinku suoraan, että jos tietää teknisesti, että jonkun asian tekeminen on mahdollista, mutta ei ole ennen tehty. Mm. Niin me vaan niin kerta kaikkiaan lasketaan sitä hintaa nimenomaan sillä tavalla, että paljonka siihen tekemiseen menisi aikaa, jos me osaattaisiin tämä. Mm. Ja kun meidän on mahdollista tehdä tämmöistä aivoleikkiä, koska koodatessa kuitenkin kaikki asiat tapahtuu loogisesti, koska et se muuten voi sitä tehdä koodaamalla, hmm. niin koodaaminen toimii. Niin sitten se on niin kuin mahdollista järkeillä, että joo, että tommonen palveluna vaikka josta muualta ostettuna on tuon verran, tai jos katsoo siihen aiheeseen liittyvää tutoriaalia, että se on noin pitkä, ja siitä katsoa niin ne pääjutut, että se koostuu tämmöisistä palasista, ja suunnille voit arvioida sen tuntimäärän. Niin meilläkin sitten, että se tuntihinta, kun, ja itse ihan kaikessa, Kodersin kaikissa palveluissa, kaikki hinnat perustuu aina vain työmäärään. Mm. Että se ei ole ikinä mikään, että se tilat meiltä nettisivut, niin niille on meille ei edes sanoa, että paljon ne maksaa. Mm. Sille ei ole valmista hintaa, kun meillä ei on valmiita paketteja, kun se perustuu nimenomaan siihen, että aina asiakaskohtaisesti, Maiju taitavasti sieltä kyselee lomaketta täyttäen, kaikki tarvittavat tietoja, että mitä työ haluatte, mihin käyttöön, miksi, mitä tunnetiloja sen pitää herättää, mille kohderyhmälle. Mm. Kaikki nämä kysymyksiä ja vastaukset vaikuttaa siihen, mitä myö tehdään ja miten myö tehdään se. Joten sen kautta se hinta on ollut sitten ongelmallinen, minkä takia myö nyt tehtiin sitten se twisti, että coders.fi nettisivuilla on nähtävillä nyt hintahaarukoita. Ja koska me ei osattu nimenomaan sanoa, että no, yleisimmät ratkaisut, mikä niille on hintaharukka, niin me laitettiin hintaharukkaa, millä me ollaan tehty projekteja. Mm. Että jotkut ihmiset saattaa siellä nyt katsoa, onko se nyt tällä hetkellä, että siellä on joku 40 tai 50 tonnia, niin kuin on se vaikka järjestelmän katto. Niin toki se saattaa meillä nyt joitakin ihmisiä sulkea pois, että ne vaikka kahtoo sen välikön ja sanoo, että minä haluaa vielä isomman järjestelmän näin näköjään osaa tehdä, mm. kun ne ei malta lukea sitä lausetta, että meidän työtä on hirmu vaikea hinnoitella, joten tässä on hinta haarukoita projekteista, mitä ollaan tehty. Eli mm -hmm. se pointtihan on, että kyllä, me tehdään yli 50 tonnin projekteja, mutta me ei ole tähän asti tehty. Me mm -hmm. ei ole vaan niin tähän asti vielä tehty niin isoa. Niin sitten se on nyt ollut se paras ratkaisu, että sitten ne ihmiset, että jos joku vaikka ajattelee, että no mulla on projekti, mikä on vähän isompi kuin perus nettisivut, niin sitten kuitenkin, että se pystyy vähän niin kuin jo sivuille saapuessa näkemään, että Aa, nämä on tehnyt just tämmöisiä vähän isompi kuin perus nettisivut aika paljon, kun ne heti ekanäkkäisen se hintahaarukan, sitten voi tunnistaa referensseistä, että A näin on. Mm. Ja sitten myös siinä tulee taas myös se hinnoittelupuoli, että hirmu harva firma myöskään niin tarjoaa semmoista täysin räätälöityä koodia sille, että se on se myynnin kärki. Ja mm. niin sitten tulee tietysti tietyllä tavalla myös sitä kysyntää ja tarjontaa. Ja sitten meidän osalta myös on pitänyt vain hinnoissa huomioida se, että yleensä se kysyntä, jos se on joen suusta, niin ei ne hinnat ole semmosia kuin mitä jossain Helsingissä taas maksetaan. Mm. Että sekin on, niinku, että se on asia, mikä on pitänyt vain järkeistä. Ja myös jo vielä lähetty vaikka siihen, että jos mitä Helsinki lisää, mitä jotkut harrastaa. Mm. Että, mutta just, niin esimerkin kautta, että miten nimenomaan tuommoisia niinku No ehkä, no todella se hinnoittelu ja hinnan ympärillä pyörittään, että Kyllä. myös nämä kaikki on niitä samoja asioita kuin se, että minkä takia siivojan kotiin tilaaminen maksaa enemmän kuin sen siivojan tuntipalkka, että siellä on, niin. taustalla on kuluja ja siellä on muuttujia on enemmän kuin sormia keskiverto kädessä. Kyllä, ja just, just, mietin tuota niin tavalla, että, että, miten tuo koodaaminenkin voi verrata niin käsityöhön, että se ei ole just mitään semmoista, tai mihinkä sitä voi, voi verrata, vaikka vaatteiden tekemistä se ei ole, että valmiilla kaavoilla tehdään niitä vaatteita, että mm -hmm. eihän se ole kuin laitella ne tutut kaavat ja tehdä se vaate, vaan se, että myös tehdään ne kaavat, ja, mm -hmm. ja niin kuin se lähtee siitä, että niin kuin sekin on, voi, voi olla, että moni ei... Niin kuin ja tiedä, että mitä kaikkea se koodaaminen on, että ajatellaan, että se on vain klikkaamalla napi, niin kuin noita nappeja, niin vaihdellaan noita ominaisuuksia, että, hmm. että näin helppoahan se on, mutta että se on ihan siellä koodissa ja tavallaan käsityönä tehtynä. Ja, ja sitten nekin pienemmät muutokset, mitä tulee niin työvaiheessa, niin nekin vaan aina vie sitä aikaa, joka, joka pitää sitten huomioida siinä työssä. Mutta ehkä se hmm. on se niin kuin ehkä yleinenkin ongelma, että sitä ei monesti tiedosteta, niin olipa ala mikä ala, että, että mitä kaikkea työtä siellä on sen valmiin tuotteen takana, tai miten paljon työtä, mm. että se voidaan kuvitella tosi, tosi helpoksi niin kuin se valokuva, että eihän siinä ole muuta kuin ottaa ne kuvat, sitten ne on valmiit. Mm. Että voi olla monella ihan tämä käsitys suoraan, että sitten ihmetellään, että miten se kahdesta tunnista nyt maksuttaakin noin paljon enemmän. Mm. Että tota, se on varmaan semmoinen, mikä on ehkä hyvä tiedostaa, että jos, jos se hinta on tämmöistä, niin siellä varmaan sitä työtäkin on sen takana. Mm. Ja tuohon ehkä tuohon on yksi esimerkki, mikä ehkä tietyllä tavalla ja nyt vertaa vaikka julmasti nyt valokuvaajiin, kun moni ihminen voi samaistua valokuviin, koska nykyään on kamerakännykät, niin moni ihminen tietää, mikä on valokuva. Mm. Me ei nyt oletan näin. <laughs> Valtaosa kuulijoista. Niin nimenomaan tällä ajatuksella myös, että mi miten hinnoittelukin pitää huomioida, että kun on nyt ollut etenkin tässä poikkeusaikojen liepeillä vähän sitä ajatusta, just, että tue paikallista yrittäjää, tue pienyrittäjää mikä niin kuin on, että se on hyvä asia. Ja siihen liittyen niin tuli mieleen tämä esimerkki just vaikka, että mitä kerro itsekin alussa, että kun koodersin organisaation rakenne oli hieman kevyempi ja kulurakenne oli hieman kevyempi, niin hinnoittelukin oli hieman kevyempi, koska se perustuu niihin oikeisiin kuluihin, mitä siihen tekemiseen tulee. Niin sitten tulee myös tämä, että jos työ johonkin täsmäasiaan etitte niin jotain Tyyppiä, jonka tehtävän, jonka voi tehdä yksi ihminen. Ja te löydätte jonkun tyypin, joka yksi yrittäjänä tekee niin kuin sitä, ja jossa on tehnyt sitä pitkään. Ja sillä on siitä niin kuin, Sitä on vaikea kertoa tämä esimerkki, mutta minä vaan jatkan matkaa. Hmm. Eli nimenomaan sitten se, vaikka että sillä on myös kovat hinnat sillä yksi yrittäjällä, niin yleensä niin kuin, hinnoitteluportaat vähän menee niin, että no niin, että sä oot yksi yrittäjä ja sä aloittelija, eli vaikka että aloitat yrittäjänä, niin sulla on aika alhainen hinta. Mm. Ja sitten siinä tietyn verran just, että ja yleensä yksin yrittäjänä ei hirveästi edes tule välttämättä kulurakennetta, ellei se oikein rakentamalla rakenna. Et tosi harva ammatti ja nimenomaan nyt sanon, että ei, että ei mikään ammatti. Harva ammatti on semmoinen, että se niin oikeasti vaatii sulta hirveästi niin kuukausittaisia maksuja. Mm. Ja toki me ehkä nyt sen takia on ekstra jääviä, että jos puhutaan vaikka IT-firmasta, niin se kärjistettynä riittää, että sulla on yli palvelin tilaa. Ja jos ette palvelin sovelluksi, niin ei edes sitä, että se on oikeasti yli sähkö sähköjä netiin, että siinä on mm. sun kulut. Ja tämä oli niin toimi nimellä itselläkin niin verottajankaan ongelmaksi, että sun pitäisi niin kuluja saada. Että ei mulla. Ei, ei, ole kuluja. Niin. Kun minä luon kaiken, mitä me teen, ja mie toimitaan sen kaiken, ei mun tarvitse paketoida sitä tai mitään, ei me rusetteihin rahaa. Mm. Niin sitten se kuitenkin, että jossain välissä sitten just, että no se hinta lähti nousemaan sitten sen takia, kun just pisti oikein, että no niin, että tähän projektiin pitää laskea ne tunnit, että siihen tulee tietty määrä palsuja, siihen tulee tietty määrä suunnittelua, jos tulee siirtymiä, niin vähän niin kuin sitten matkoja lasketaan siihen lisää sisään, että jos pitää ihan toisen kaupunkin liikkua säännöllisesti, niin ne on kaikki huomioitu, että asiakalle on kiva paketoitu hinta. Niin nimenomaan sitten nämä, että jos joku on ollut pitkään yrittäjä, ja se on yksin toiminut, niin kaiken järjen yleensä semmoiselle ihmiselle ajan kanssa muodostuu hyviä käytänteitä, mitä se on todennut hyväksi. Mm. Ja sitten jos sitä ihmistä vielä annetta hyviä suosituksia, hyvää palautetta, niin mun on jotenkin vaikea kuvitella, että jos mä vaikka itse tarvisin, niin nyt, että pitäisi löytää sitä valokuvaa, niin mä olettaisin, että se paras tyyppi on semmoinen, joka vaikka on tehnyt sitä pitkään, mm. sillä on jonkun verran portfoliota, ja sillä on jotenkin tuotteistettu sitä tekemistä. Koska se itselle antaisi just sen kuvan, että tämä on oikeasti tehnyt näitä. Ja sitten, että jos se on pystynyt tuotteistamaan tuommoisia asioita, niin se on varmaan tuotteistanut ne silleensä, että ne on hälle itsellensä järkevä tehdä. Mm. Ja sitten siitä tulee taas vaan se luotto siihen innostukseen. Että jos se on tämän paketoinut, niin mä haluaisin ajatella, että se sitten malttaa käydä nämä tuotteistetut paketit tekemässä sillä innolla, millä mm. mä oon itse aikanaan sen ihan, niin kuin, ihan, aloittamalla aloittanut koodaamisen yrittäjänä. Mm. Koska sitä, se, on, niin se aloittava yrittäjän oman työnsä tekeminen, saan rahaa siitä, mitä rakastan, tyyppinen alkuinto on niin kuin jotain, minkä kun saisi käännetty energiaksi, niin Meillä olisi sähköä paljon käytettävissä. Niin, kyllä. niin jotenkin just sillä ajatuksella sitten, että koska mä haluaisin ajatella tätä tuotteesta, missä tuotteessa on myös laskettu se kate tarpeeksi hyväksi. Mm. Joten mä haluaisin ajatella, että vaikka se sitten olisi julmasti vaan se kate, mikä sen innon sieltä niin kuin tuo, että mun todellakin tämä tuote pitää tehdä hyvin, että tämä suosittelee tätä, että muutkin ostavat tämän tuotteen, kun tätä on niin kiva ja jopa helppo minulle ihmisenä tehdä. Mm. Mutta tästä on myös tosi iso hyöty monelle ihmiselle. Ja sitten niin kuin sen kautta, että jos olette yrittäjiä myös niin, ja te olette niin kuin innostuneita siitä, mitä te teette, niin yrittäkää jotenkin viestiä sitä myös vaikka teidän kotisivuillakin. Niin, just mietin kanssa tuota, että miten paljon, niin kun, tai sit se on harmi tavalla, jos on niin innostunut tekijä ja omasta työstään intohimoinen, mutta sitten se ei näy missään, hmm. niin, että, sitä, että, että koet, se on hyvä saada tuotuun just jollakin tavalla niin kun somessa esimerkiksi. Ulos. Ja nytkin minä esimerkiksi otin semmoisen niin PT-ryhmävalmennuksen, ja, ja se, vaan, se tyyppi tuli mulle usein siellä esille, ja se, Aha, se tekee tämmöistä, ja se tekee päivittäin näitä vinkkejä, ja hmm. se hirveän paljon materiaalia niin kuin tuottaa jo ihan, että varmaan se on vaan niin innostunut siitä, että se haluaa jakaa nämä. Nämä ilmaiset vinkit täällä, mm. että varmasti se on niin innostunut työstä ja tuota, hyvää siinä ja muuta, niin sitten helppo oli valita tavallaan se, että sitten kun monet, monet varmasti tekeekin hyvin ja innolla sitä, mutta siis jos se ei näy missään, niin on vaikea niin mennä etsimään ja valita sitä tyyppiä, mm. että kuka on, kuka on se intohimoinen tekijä. Mm. Ja sen takiahan se on, että tietyllä tavalla ensivaikutelma voi vaan tehdä kerran tyyppisesti, mutta etenkin jos sä saat myös niin ihan asiakastyössä ja muussa sen ensivaikutelman tehty hyvin, niin itse jotenkin me huolehin, että eihän tämä kuulosta jotenkin ylianalyyttiseltä ja tai kyyniseltä ajatella nimenomaan näin, mutta just nimenomaan se, että kun mä itse näkisin, että se nimenomaan että sillä innostuksellakin on just se hinta ja muuhun vaikutus, että vaikka siun pitäisi vain esittää mukavaa ja innostunutta sen lisähinnan takkiin, niin Siinäkin voi auttaa sellainen fake it till you make it, että <coughs> ehkä siitä niin oikeasti sitten vaan myös innostuu, kun siihen ottaa sen asenteen. Niin. Mutta tämä on myös sitten vaikeaa, että on myös ihmisiä, jotka sitten osaa tietyllä tavalla feikata sitä innostuneisuutta, tai sitten, että se innostuneisuus on vaan siihen, että saa keikkaa, mutta ei siihen itse tekemiseen. Niin. Että kai mitä näitäkin juttuja näkee. Ja, mutta tämä on myös minkä takia niin kuin suosittelu on niin voimakas työkalu. Niinpä. Että kyllähän se on meilläkin nimenomaan justissa- No, mä juon ensimmäinen ihminen, joka meillä on tehnyt myyntiä ikinä. Mm. Että jos niin kun, että Se jotain kertoo kuitenkin ehkä siitä, että me ollaan jotenkin saatu niin kun ensimmäisten kuuden vuoden aikana niin kun kuitenkin välitettyä sitä tietoa, joko nyt sitten innostuneisuudesta tai sitten vain yleisesti siitä, että tekee mitä on luvannut tyyppisestä. Että kuitenkin että on firmalle riittänyt vuosiksi tekemistä ilman, että on myyty ulospäin. Mm. Ja sehän on tosissaan semmoinen niin ehkä niin yrittäjävinkkinä, että älkää herra Jumala, ikinä yrittäkö tämmöistä, koska... Kyllä siinä on se tietty epävarmuustekijäkin sitten, koska niin kun etenkin silloin, jos on hiljaisempi hetkiä, ja sitten ainoa suunnitelma on aina vaan ollut niin luottaa siihen, että joku suosittelee olla yhteydessä, niin. ja onko niin ehkä yleisin oikein myyntikoulutuksien vitsinä käytetty se juttu, että ensin vaikka pistetään markkinointi ja sitten aggressiivisesti odotellaan. Mm. Ja se oli niin vähän kirjaimellisesti sitten sitä, niin senkin kautta, että toki hinnoitteluun vaikuttaa myös, että jos tulee myyjä, niin jostakinhan se myyjänkin palkka pitää repiä, joten kyllä se niin kuin näkyy sitten niissä hinnoissa, mutta just sekin välttämättä että ei se suoraan ole, että jos tulee yksi keikka kuukaudessa, niin se yksi keikka maksaa sen myyjän palkan, mm. vaan se pointti sitten on nimenomaan, että myyjähän tekee sitten myös asioita, mitä esim. tässä tapauksessa minun ei tarvitse tehdä. Mm. Joten sitten ei siinä niin lopulta tule sille asiakkaalle päin muuta kun että se vähän niin kuin eri tavalla vaan allokoitu se mm -hmm. hinnoittelu, että, no niin, että nyt siihen tulee vähemmän tuota aikaa, mutta vähän enemmän tuota aikaa. Mm yhteydenpidot ja tarjouksen teot ja muut on niin kuin sinun työstä poistaa sitten, niin kuin. Mm. mutta että jakautuu vaan sitten kahdelle tyypille. Niin, että sekin on sitten sen kautta, että ei kannata niin päin miettiä, että jos joku firma palkkaa kuin uuden työn tekijän, että niiden hinnat heti tuplanttuu. Mm. Sanotaan, että ne yrittäjänä tekee ehkä jotain vähän hassusti, jos noin radikaaleja muutoksia tapahtuisi niin. tässä meidän kärjistetyssä esimerkissä. Niinpä, kyllä. Joo, mulla oli äsken joku ajatus, mutta se hävisi, hävisi jonnekin. Mie vei sen pois. Niin veti. Mutta yksi semmoinen tietysti aika tärkeä ajatus, mikä pitäisi jokaisella olla aina päivittäin. Että minä olin koodersin Miikka. Ja tällä kertaa meidän podcastissa keskustelimme hinnoittelusta, mitkä asiat vaikuttaa hintaan, kahden oikein veteraaniyrittäjän kokemuksia siitä, että minkälaista se hinnoittelu on ollut, mikä meni vikaan, mikä onnistui ja mistä olemme nyt viisastuneet. Ja mua löytää, mä en sitä kaikkea, vielä sanonut, mua tosiaan somesta löytää kahvalla te kenkae, eli kavereiden kesken kenkä. Ja ehkä yleisesti vielä viimeisenä ajatuksena, että ne oikeastaan varmaan on nyt sitten samat kuin ne alkusanat, joten ehkä ne on sitten kiva ympyrän sulkeutuminen, että kun te ette hinnoittelua, älkää miettikö vaan paljon se itse tekemiseen menee. Lähtekää vaikka siitä liikkeelle, että miettikää paljon teillä menee aikaa siihen tekemispaikkaan siirtymissä ja sieltä pois siirtymiseen, mm. ja alkakaa siitä laskemaan takaperin myös, että niin kuin oli tämä Maju ensimmäinen esimerkki, että todella kun se lauantaa aamuna heräät, niin sun aamu on erilainen kuin se, kun sulla on kello 14 mennoa. Kun se aamu, jolla sulla ei ole mitään sille päivälle sovittu. Mm. Eli sun pitää suunnilleen se siun koko lauantaa aamu epämukavuuskin, sun pitää sillekin löytää hinta <hätä> ja laskea se siihen mukaan, että sä sitten voit mieluummin, että mä saan tästä nyt kympin ekstraa, kun mulla on tämä vaikea aamu, kun mä laskin sen sisään, nyt mä voin hymyillä ja käydä kympin aamupalaa vaikka syömässä jossain. Niin, kyllä. Niin se ei tarkoita, että kaikki aamun tunnit pitäisi laskuttaa siihen. Vaan niin, että... <hätä> siihen lasketaan vain jos semmoinen epämukavuus lisää vähän. <hätä> niin, niin kyllä. Ja kirjaimellinen esimerkki, siis Miettikää tämmöisiä asioita, mm. koska sitten se on paljon mukavampaa, että te koette sen jutun tekemisen jälkeen, että olette saaneet käyvän korvauksen siihen työhön käytetyistä resursseistanne. Mm. Joten tässä oli niin todella melkein keskustelua jatkavaksi mennyt loppusanat, niin, joten kyllä. sanon sitä äkkiä ug, että ja. Minne oli loppusanoja. Ja minä siis koodasin Maiju, ja äh, me nyt löytää linkkarista omalla nimellä Rissanen Maiju, ja sitten tota, Instagramissa Maiju alaviva Rissanen. Ja tota, minun loppusanat just tuohon innostukseen, että antakaa sen oman innostuksen ja intohimoon työtä kohtaan näkyä. Ja, eli sitä, sitähän me niinku kaikki halutaan nähdä. Ja, tota, ja myös se, että, että, jos te hinnoittelette myös teidän palvelut oikein, niin sehän vaan edesauttaa sitä innostumista myöskin. Että tavallaan sitä, että, että, on kiva mennä, että se ei ole sitä, että tällä pikkukorvauksella tuon työn, niin sitten se innostus vähän lopahtaakin, kun ai niin, tässä olikin näin paljon työtä, vaan jos on mm. oikein hinnoiteltu, niin se innostus säilyy läpi sen työnteon. Mm. Näin. Kiitos. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Viettäkää mukava päivä ja muistakaa, että nämä tosiaan meidän podcastit löytyy niin kuin kaikista podcastialustoista, että olla mitä vattua nimellä Spotifyssa, iTunesissa, Google Podcasteissa ja sitten tietysti kuvan kanssa YouTubessa. Ja me ollaan myös siellä, missä sä meitä kuuntelet, koska sä kuuntelet meitä jossain ihan muualla kuin kaikki muut, koska sä oot, sä oot erityinen. Just siis sä, nyt, kuka tällä hetkellä kuuntelet, kukaan muu ei kuule tätä, pelkästään sinä. Sinä oot nyt se tärkein kuulija meille kiitos, että kuuntelit. Ja kun käytit tänne asti aikaa, niin jos sinun podcastin alustalla voi arvostella tämän podcastin, niin käy antamassa viisi tähteä, ja jos olet YouTubessa, niin tykkää. Niin tota, tämä oli vaan sulle. Ja nyt te, tosiaan, kun kaikki taas kuulee tämän osuuden, niin heippa vaan kaikille, nähdään ensi tiistaina. Moi. Heippa hei.